Hyvää huomenta ja tervetuloa videon pariin. Ollaan taas tullut tänne etelän lämpöön ja tuntuis vähän, että kevättä kohti mennään, vaikka ei se talvi tainnut koskaan tänne tullakaan. Joo, tänään ajattelin mennä tonne Russin trampoliinipuistoon vähän aamujumppaa tekemään, että jos sillä heräisi tähän päivään. Mä voin näyttää tässä, mitä mä oon viime aikoina puuhaillu. Mä ostin tämmösen uuden auton, vähän isomman. Tämmösen Opelin. Mersumiestä Opel-kuskiksi, niin ei paljon leukkita. Niin, mä oon tänne puuhaillu tätä takakonttia. Mä oon eristänyt nuo seinät tuolta. Ja sitten tuon kato eristänyt, no en täällä näe edes mitään. Niin tän kato eristänyt. Ja sitten laittanut vanerit ja verhoilut sinne. Olisi vielä tarkoitus vetää nämä verhoilut tänne seinillekin ja rakennella tänne semmoista, että on mukava tehdä pikku reissuja tällä autolla, niin jos vaan Opeli kulkee. Sitä ei voi kyllä ikinä lupata. Mutta koitetaan saa jotain sisältöäkin tähän videoon, niin lähdetään sinne puistoon. No niin, nyt saavuttiin tänne puistolle ja mulla on vähän niskon tässä ollut ongelmia tässä muutaman viikon ajan. Se tässä meni tuossa hypin noille korkeille seinille niinku selälleen trampolin. Jotenkin jännitin sitä ja sit se meni ihan kramppiin, niin se on nyt vaivannut tässä muutaman viikon, niin kokeillaan tänään sellainen ihan kevyesti aloitella ja aloitellaan vaikka venyttelyllä. Eiköhän se riitä, venyttely on muutenkin niin tylsä homma. Onko mun hyppyvuoro alkanut? Ilmeisesti. Mä olin jo menossa hyppäämään tohon bäkille, mutta sit mä huomasin, että ei sitä aikaa ihan täynnä olla vielä. Että antaa se hetken vielä täyttyä ennen kuin hyppääsin. Tosiaan en mä niinku yleensä mieti tätä niinku treenaamisen kannalta, mutta ajatellaan nyt vaikka, että se on niinku treenaamista tän videon ajan. Mutta yleensä mä vaan niinku lähden tekemään temppuja ja pitämään hauskaa ja tekemään hauskoja temppuja, niin siinä tulee se treeni sitten samalla. Tulee sinne sitten välillä harjoiteltua kaiken näköistä, minkä voisi treenaamiseksi laskea, mutta lähdetään tekemään pikku lämmittelyhypyillä ja sillä lailla. Nilkat pitää saada lämpimäksi, koska muuten mun nilkat ei kestä. Näistä trampoliinista mä tykkään. Näissä on tämmöstä verkkoa tää, mikä vähän joustaa, niin se antaa pikkusen paremman pompun. Ja nämä trampoliinit on niin isoja, että pystyy hyppiä vähän kovempaa ja pystyy tekemään kovia temppuja, niin siinä on hyvin tilaa. Mä tykkään näistä. Niin kuin semmonen taito oikeastaan, mitä mä pidän yllä tai treenaa, mistä on mulle eniten hyötyä, niin on semmonen, kun tekee niinku voltteja, niin että niinku pää pysyy mukana, että tietää missä on menossa ja mitä tapahtuu siinä voltin aikana. Koska se on erittäin tärkeä. Koska ei tarvitse kuin 2 viikkoa taukoa, niin sitten on taas niinku vähän hukassa, kun alkaa tekemään voltteja. Että mä voin vaikka näyttää niinku yhden klipin, että mitä tapahtuu, jos ei ole niinku pää mukana. Tai vaikka pari klippiä varmaan löytyy. Mutta siinä käy näin. Pystyyhän niinku 10 metristä veteen tekemään monisen tuplavoltin, mutta todennäköisesti tulee mahalleen tai selälleen, koska niillä ei ole mitään hajua, missä asennossa ne on pyörimässä ja milloin ne osuu sinne veteen. Mutta se on niinku uimahyppäämiseen ja oikeastaan kaikkeen muuhunkin, niin itsellä semmonen tärkeä taito, mitä haluan pitää yllä. Ja sitä mä oikeastaan niinku treenaan näillä trampoliinilla, vaikka mä en niinku mieti, että mä treenaan sitä, mutta se tulee siinä samalla. Taito pysyy yllä. Tähän parit voltit tosta, niin tiedätte mistä on kyse.
oi. Nyt taas. Otti tän kameran mukaan tuohon, niin meni jotenkin ihan sekas. Wow. No mutta yllättävän karheita nuo trampoliinit, jos niinku kaatuu, niin tekee kipeitä. Siinä voi myös kesken voltin vähän niinku kattoo, että missä on menossa. Vähän niinku tällai. No oikeastaan aika näitä perustemppuja, mitä mä niinku teen, mutta sitä aina yrittää opetella kaikkea uutta. Nyt mä oikein ton niskan takia viiti alkaa rykimään. Tuplavoltteja on hauska tehdä. Triplavolteista mä en niin trampolinille tykkää, koska niissä joutuu pyörimään ihan sikalujaa ja ei se jotenkin ole hauskaa. Tuplavoltit saa tehtyä vielä sillä isosti ja kivasti. Tässä on tää seinäjuoksupaikka, missä niinku pystyy selältään hyppimään juoksenta seinää ylös tekemään temppuja siinä, mutta mun niska ei nyt kestä sitä, niin ei tehdä sitä, mutta tässä voi tehdä kaikkea muuta hauskaa. Hyppii tonne seinien päälle ja semmoista. Ja ne on ilmeisesti tullut uusia trampoliineja, vai onko ne vaan maalattu? Voi olla, että ne on vaan maalattu, mutta hienon näköisiä. Tasapaino on yksi semmonen asia, mitä mä myös tykkään harjoitella. Ja sitä on harjoitella slacklinella. Se vaan nyt on niin paljon foamia, että se ehkä osuu noihin foameihin se liina, mutta pitää varmaan ottaa niitä vähän tielle. Nyt se voisi toimia, mutta tästä mä tykkään, että laitetaan niinku foamia tarpeeksi. Että sitä niinku ei ole liian vähän, että sitä riittää. Täällä sitä riittää. Huhhuh. Eiköhän se siitä jossain vaiheessa vaan suju. Täällä on tää laserhuone, niin vaikka kaikki öiset supersankaritkin voi käydä treenaa. Sitten mä myös tykkään treenata semmoista sulavaa liikkumista, niin jos tekee jotain valttikomboja. Että ne menee sillä lailla smoothisti, eikä näytä semmoiselta jäykältä ja todella tönköltä. Tempo on kyllä semmonen nilkantappaja, että huhhuh. Pelkää mun nilkka, mä uskon ottaa sitä yhden jälkeen. Sehän oli oikein hyvä niskatreeni. Mä en hirveesti tykkää niinku kuntosalilla käydä, että eniten hyötyä mulle on niinku tämmöstä akrobatiasta ja oman kehon painon harjoitteista, että on se kuntosalilla käyminen tyhmää. Todella tylsää ja tuu kuin paha mieli. Ei jaksa nostaa rautaa. Kokeillaan, miten niska kestää noita käsillä seisontaharjoitteita. Ei, nyt ei jaksa. Ja ei oo niskalle hyvä. Nyt ilmeisesti bagi on täynnä, niin tai kokeilla vähän hyppää siihen jotain. Seuraavia stuntteja älkää missään nimessä kokeilko trampoliinin puistossa. Sitten päätän tuon gapiton käytävän yli. Se on ihan hauska, mutta älkää sitäkään missään nimessä kokeilko. Se sattuu pahasti, jos menee vika.
Sää tuli reunaa. Melkein kuin backista oli. Niin siinä sattuu, kun alkaa riehua. Se on ilkeä tulla selälleen tälle lattialle. Oho, semmoset aamujumpat tällä kertaa. Vielä pikku venyttelyt ja sitten päivän muihin askareisiin. Tämmöstä paskajaumisvideoa tällä kertaa ja nähdään sitten jonkun alaisomme kontentin parissa.